No niin, morjesta morjesta, tervetuloa taas seuraamaan uutta videota. Tällä kertaa lähdetään testaamaan aamupaloja. Eli me otetaan tuosta halvin, kallein ja siitä väliltä tuommoinen keskihintainen aamupala. Aloitetaan kaikkein halvimmasta ja lähdetään kohti sitten kalliimpaa. Nämä aamupalat me tullaan syömään Jyväskylässä ja lähdetään katsoa, että mikä näistä on paras tai missä sitten hintalaatusuhde kohtaa parhaiten. Aloitetaan nyt tosiaan kuitenkin tästä halvimmasta, eli Piltemän aamupalasta. Euro 50 sä saat aika hyvän näköisen setin. Se verta viilee vielä tuossa terassilla, että vetäisin puuron siinä ja puuro oli kyllä ihan hyvä, ei siinä mitään. Sai siihen hilloa taikka voisilman kummankaan olisi halunnut ja itse otin hillolla. Ihan perushyvä puuro, ei mitään ihmeellistä, aivan ok. Puuron lisäksi siihen tosiaan kuuluu valitsemasi mehu. Mä otin omenan tällä kertaa. Ja siihen kuuluu kahvi ja juustosämpylä. Sämpylä pois pussista. Ihan tämmönen perus, aika lailla halvin sämpylä mitä saa. Ja täällä on juustosiivu, kurkunsiivu ja sitten täällä on pikkusen salaattia. Eikä siinä, lähdetään maistamaan. Mikä ihan hirveä makuelämyshän tää ei toki ole, mutta ihan hyvä. Ei silleen niinku valittamista, varsinkin kun huomioi hinnan. Pikkusen ehkä tästä sämpylästä tulee mieleen semmonen koulun joku luokkaretki, kun sai koululta jonkun sämpylän mukaan sinne, niin sen tyylinen ratkaisu. Testataanhan nyt tämäkin. Aika hyvä, itse asiassa vähän makee. Omenamehu. Ei niinku siis, ei valitettavaa. Itse asiassa parempi omenamehu, mitä on montaa muuta juonut. Mutta eikä siinä, aamupala alkaa olla tuhottu. Ei ollenkaan huono suoritus, varsinkin kun ottaa hinnan huomioon. Jos nyt joku arvosana pitäisi antaa, niin mä antaisin tälle ehkä nyt tälleen tarkemmin ajateltuna 7/10, koska siis hinta on halpa. Tää mikään nautintahan tää ei ole, makupommi tai mitään sinne päin. Mutta tämmönen aika hyvä aamiainen kuitenkin näin halvalla ja hyvä startti päivää, jos tässä haluaa käydä. Ei tän halvemmalla pysty varmaan käymään ulkona syömässä. No niin, ja seuraavaksi meillä on keskihintainen aamupala. Ollaankin tultu Kaffitellaan Jyväskylässä ja Äänekoskella ja missähän muualla näitä on. Niin täällä oli aamupala 6,50 ja täällä oli kyllä huomattavasti enemmän kaikkia vaihtoehtoja. Tuosta sai tosiaan noutopöydästä ottaa itse mitä halusi ja siellä on puuroa, siellä on perustuommoista juustoa ja kurkkua, tomaattia, suolakurkkua, kananmunaa, leipää useampaa sorttia ja kikkua ja metvustia ja tuommoista. Kahvia pari sorttia, teitä saa. Sitten mitähän muuta siellä oli. Onhan siinä kaiken näköistä. Mutta ei ollenkaan hulluman näköinen setti tälleen niinku 6,50. Ja täältä näyttääkin mun annos. Eli siinä on tuommoista sämpylää. Sitten siitä löytyy tosiaan kurkut, tomaatit, suolakurkut, kinkkua ja meitmustia, mehua, kahvia ja puuroa. Ja Inka lähti mukaan tähän aamupalan testaukseen ja siellä on melkein samat, mutta tummemmalla sämpylällä. Sä kerkesit maistamaan jo, maistuuko? On hyvää kahvia, oli hyvää mikä toi okkarina pirkkaa. Sittenpä vai ääntä kohti, ei muuta. Väsätäänpä tästä sämpylää sitten näistä tarvikkeista. Hattu pois, ei oikein ehkä passaa syö hattu päässä. Noin. Aivan hyvä, leivä pehmeitä. Ainekset hyvinkin tuoreita ja maukkaita. Ei valitettavaa. Mites sitten puuro? Oli puuroa ja maasekkahilloa ja sai tietysti voisilmänkin sinne, mutta käytiin hillolla, kun otettiin Piltemässäkin hillolla. On tää niinku parempaa puuroa kuin Piltemässä. Ai että, on muuten oikeesti tosi hyvää puuroa.
Pitäisi kyllä syödä kotonakin useammin puuroa, on meinaa ihan terveellistä. No niin, aamupalalla käyty. Hintaahan tuolla 6,50. Ei todellakaan paha mun mielestä. Siinä on aika reilusti kuitenkin kaiken näköistä. On paria tyyppiä kahvia, tummaa ja vaaleita. Ne on vielä noiden niin kuin omia kahveja, että ne ei ole mitään ihan perus juhlamokkaa tai vastaavaa. Sitten siinä oli kuitenkin useampaa sorttia leikkelettä, useampaa sorttia leipää. Puuro oli todella hyvää. Siihen sait hilloa taikka sitten voisilmän laittaa siitä. Jälkiruuaksi oikeastaan ei ollut mitään muuta kuin keksejä. Se on vähän, kaipaako vai ei. Inka vissiin vähän kaipas. Oikeastaan sanoo, että ainut miinus ainakin siinä kohtaa oli, että ei oo mitään jälkkäriä muuta kuin näitä keksejä. Mutta itse en tietysti ottanut keksejä ollenkaan, mä en välttämättä aamulla niistä makeita edes kaipaa. Tuo oli vähän tommonen niinku supistettu hotelliaamiainen, jos jotenkin pitäisi kuvailla. Siinä on ne perusleivät ja useampaa sorttia sitten leivänpäällistä. Ja niillä se yleensä tietysti maha tulee täyteen syötyäkin ja sitten tietysti puuro siihen päälle. Ihan tommonen ok, mitään pekonia ja tämmöstä munia tai niinku munakokkelia, siinä ei ollut tahansa peruskananmunaa. Ihan ok mun mielestä. Mitä vielä Inka? Joo. Oli oikein hyvä. Enkä mä tiedä lopulta kaipasiks mä sinne mitään makeita, vaikka alkuun oli, että no miksen mä saa valkata tässä mitään makeita. Ne kaurakeksit oli tosi hyviä. Siis oli oikeastaan ihan riittävä, kun oli syönyt mahan täyteen ensin. Kyllä. Jos joku arvosana pitäisi antaa, Piltemälle mä annoin niin korkea arvosana oikeastaan sen €50 hinnan takia. Tääkin on hyvinkin halpa, mutta onhan tää nyt ehdottomasti parempi. Tää on semmonen, mikä voisi niin kuin periaatteessa ottaa vaikka arkeen käyttöön, niin kuin tuommoisen aamupala. Tuo ei ole semmonen niin kuin ihan paha hintainen, että semmonen pieni arjen luksus, jos haluaa vaikka miksei tietysti joka aamu tai useammin käydä, niin semmoseen varmasti aivan hyvä. Mä annan tolle 9/10. Perustuu vähän siihen, että tääkin on aika halpa. Niin siinä saa mun mielestä aika hyvin rahalle vastinetta. Joo, siis sama 9/10. Siellä kun olisi ollut parin sortin pullaa ja keksiä vaihtoehtona, niin sit se olisi ollut täyskymppi. Hinta oli kohtuullinen, sai mahan täyteen, oli vähän valinnanvaraakin. Sitten seuraavana olisi vielä se kallis aamupala. No niin, sittenpä olisi kalliin aamupalan vuoro. Ja nyt meillä onkin tämmönen all day breakfast, minkä saa koko päivän täältä. Ja tää on tietysti mukavaa semmoisena päivinä, kun ei ole mitään aikataulua ja haluaa nukkua vaikka pitkään ja pääsee sitten aamupalalle. Täällä on nyt suhteellisen paljon porukkaa, jotenka on aika kova meteli ja sitten musiikkikin vielä soi tuossa, niin toivottavasti kuuleepi jotain. Mutta tosiaan meillä on täällä nyt tämmönen chia-pohjainen tuorepuuro. Sitten meillä on Baileys kinuski pulla siinä ja tommonen salamileipä. Näiden lisäksi tuohon saa valita erikoiskahvin tuolta. Me otettiin nyt 1 aamiaissetti ja sitten mä otin tavallisen kahvin tuohon. Inka valitsi jonkun erikoiskahvin. Ja sitten meillä on vielä tommonen erikoiskahvi tuossa. Tää oli... Mikä tää oli? Porkkanakakkulatte. Porkkanakakkulatte. Tää on ihan tyylikkään näköinen tuote. Aloitellaan vaikka tästä tuorepuurosta. On hyvä. Tuorepuuro, oikein hyvä. Taitaa olla mango tuolla, mikä tuolla sisällä on, tämmönen keltainen. Aika hyvä. Sopii hyvin nämä karpalot ja sitten pähkinät, mitä tähän päälle laittaa. Mielipide tuorepuurosta? On hyvä. Siis tosi raikasta ja se granolasta päällä oli hyvää ja ne karpalot ja kaikki. Joo. On kyllä ihan jees. Mua ehkä ihan pikkusen houkuttelee tuo leipä tuolla. Onhan tää nyt aika hyvän näköinen. Se on sitten vaan eri tarina, mitä ketään pystyy syömään ilman jotain suurempaa katastrofia.
On kyllä tosi jees. Ai että, kyllähän tuo leipä toimittelee. On tosi hyvä makuinen. Maistetaan tätä Inkan överikahvia nyt sitten kanssa. On kyllä ihan hyvä. Maistetaan nyt tätä päällistäkin. Siinä on tää porkkanakakku nyt tuo. On sinne kyllä niinku... Kyllä sinne tulee semmonen porkkanakakku fiilis. Onhan tää leipä nyt varmaan helpompi syödä tälleen haarukalla ja veihteellä. Ikävästi tulee tuo valo kyllä tähän. Puolet naamasta aina varjossa. No. Sitten testataan tätä pullaa. Itse tää pullahan on aika peruspullan makuinen, mutta nämä täytteet tässä päällä on aika jees. Ja on tuolla keskellä sitten tommonen Baileys sydän. Ihan kyllä toimittelee. On hyvä makuinen pullo. Mitenkäs salmileivä? Tää on tosi hyvää. Tää on niin hyvää. Se oli kyllä tosi hyvä. Nyt on kaikki aamupalat testailtu ja tuomion aika. Viimeisin. No heitä sinä ensin, mitä olit mieltä viimeisimmästä aamupalasta. No siis, onhan se nyt toi Bistron aamupala ihanaa tämmöstä arjen luksusta ja miksei vaikka lomankin luksusta. Mitä mä sanoisin? Melkein tekee mieli sanoa 10/10, mutta onko siinä jotain, mikä voisi olla vielä paremmin? No ei mulla ole mitään valitettavaa. Kyllä niin täyskymppi. Okei. Tämän takia mä halusin, että Inka sanoo ensin, koska mulla on nyt sanottavaa. Tässä kun on käynyt nyt pari aikaisempaa, jotka oli edullisempia, ja mä otan tätä hintaa nyt oikeasti huomioon. Tää on selkeästi näistä kallein. Mä en tarkoituksella ottanut tähän nyt hotelleja mukaan, koska hotelliaamiainen on sitten vähän niin kuin eri juttu. Nämä on tämmösiä, mistä niin kuin saa aamupalaa paikkoja. Ja kun mä otan tätä hintaa huomioon ja sitten ilmapiiriä, mikä siinä oli. Piltama, joo, sehän on vaan semmonen grillikioskityyppinen ratkaisu, että mistä sä saat niinku aamupalan halvalla, 1,50 €. Se on halpa ja se on niinku silleen semmonen, että se ei kirpaisi oikeastaan käydä vaikka joka aamu syömässä aamupala. Ja sitä kautta hintaansa nähden niin ihan ok. Ei mikään makupommi, mutta ihan järkisetti, jos haluaa esimerkiksi just joka päivä käydä aamupalalla. Sitten kun mennään siihen keskihintaiseen, niin keskihintaisessa käytiin Kaffitellassa. Niitä löytyy useampia, niin on helppo tosiaan mennä tässä ainakin Jyvässeudulla, että niitä on useita. Lähestulkoon sanoisin, että ei varmaan ihan jokaisessa, mutta useammassa on ilmainen pysäköinti samoin Piltemalla. Ja ne on aika onnistuneesti rakennettu nuo Kaffitellan paikat. Että siellä on aika semmoinen rauhallinen tunnelma, vaikka ne on usein niin kuin kauppakeskukseen tai tuommoisen yhteydessä. Niin siellä on semmoista hiljasta ja semmoinen niin kuin rauhallinen fiilis. Ja tosiaan ilmainen pysäköinti. Et siinä mielessä mun täytyy vähän nostaa sitä, että Kaffitella on järkevä hintainen, se on ihan semmoinen niin kuin riittävä hyvä ja se on siinä rajoilla, että miksei kävisi vaikka joka aamu tai useamman kerran viikossa. Vaikka justiinsa ennen töihin menoa. Mun mielestä oli tosi hyvä. Mutta sitten kun mennään tähän kalleimpaan, niin toi miljöhän on tosi hieno. Siinä on niinku kirkkopuisto ja kesällä varsinkin se on tosi nätti, kun tulee vähän vihreyttä ja on terassia ja muuta. Ja nythän on niinku kaikkein rumin aika vuodesta, kun joka paikka on pikkusen niinku paljastuu lumeen alta ja näin. Niin se ei nyt näyttäydy niin hienona kuin se on. Mutta sitten kun mennään siihen, että se on aika usein suhteellisen täynnä ja siellä on todella vähän niin kuin semmoista mitään ääntä syövää. Eli se on tosi kivan näköinen sisältäkin ja mä tykkään niin kuin sitä paikasta ja jos siellä on vähemmän porukkaa ja näin se on vähän rauhallisempi, niin silloin se on tosi kiva. Mutta esimerkiksi niin kuin nyt, niin siellä oli tosi kova meteli ja
Sitten siinä niin kuin se avokeittiö siinä, niin ne keittiön äänet kuuluu tosi paljon siihen. Ihmisten puheen sorina, niin se oli tosi kovaa tasosta nyt, että siinä kun toinen pöytä jauhaa ja toinen pöytä jauhaa, niin siinä tavallaan ne puhuu vähän niin kuin koko ajan kilpaa toistensa kanssa. Että siellä on mun mielestä tosi kova meteli. Silloin kun siellä on rauhallista ja sä pääset vaikka siihen ulos tuon aamupalan kanssa, niin aika jees. Mutta tolleen kun siellä on paljon porukkaa ja paljon ääntä, ja jos ajatellaan, että sä olisit niin kuin tulossa vähän tolleen kalliimmalle luksusaamupalalle tai tuommoiselle, niin mua kyllä vähän häiritsee se niin kuin tunnelma, mikä siinä on, että siellä on liian kova meteli. Ja se on sekava, se niin kuin tiski, mistä haetaan ne. Siinähän saa valita tosiaan useamman, mistä ottaa sen aamupalan. Se on pikkusen sekava ja se on vähän semmoinen, että jos haluat nähdä ne tuotteet ja sitten menet siihen niin kuin maksamaan, niin siinä tulee semmoista niin kuin ristikkäisliikettä ja se jono vähän niin kuin tyssähtää siihen. Että se on vähän huonosti rakennettu se tavallaan tiski siihen. Se ei ole ihan paras. Jos näitä otetaan huomioon, niin arvosanahan vähän laskee. Plus, että siinä on maksullinen pysäköinti. Tunti on mitä 3,5 euroa. Niin siitäkin tulee nopeasti sitten vähän lisää. Ja makuhan siinä on niin kuin ehdottomasti paras. Että siis tosi hyvät justiinsa kaikki pullat ja kahvit ja kaikki niin kuin tosi hyvän makuiset. Makua en moiti ollenkaan. Että tosi jees. Mutta kun tämän kokonaisuuden ottaa huomioon, niin mun tekee pikkusen mieli laskea pisteitä. Ja mä annankin sille 8,5. Ja mä halusin pitää tämän luentoni ennen kuin Inka lähtee liikaa siihen mukaan. Ja Eiku toisinpäin. Ei kun, niin. Ei. Nimenomaan liikaa mukaan siihen, että sä rupeat kans niinku tavallaan pilaamaan sitä. Että niinku, jos susta oli se tosi kiva, niin sä tätä liikaa vaikutteita mun mielipiteestä. Joo. Koska mä yleensä uskallan sanoa kyllä mielipiteeni vähän liiankin hyvin. Joo, ja siis allekirjoitan nyt tietyllä tapaa allekirjoitan kaiken tuon. Mutta mun mielestä se on niin hyvä se, että kun ne on vähän parempaa ne syömiset ja mä rakastan sitä, että siihen saa valita sen erikoiskahvin ja sitten se on vielä pikkusen vaihtuu aina, että mikä se erikoiskahvi siellä on. Kyllä. Mutta toki sinne kaffitellassa oli joku tämmönen, että upgradea erikoiskahvilla ja mä veikkaan, että se kokonaishinta olisi ollut edullisempi kuin tuo. Totta kai. Joo. Mutta siis jos otetaan pelkkä maku huomioon, niin mä antaisin 9,5. Mutta jos huomioidaan kokonaisuus, niin silloin mä annan sen 8,5. Eli mun näkemys on, että keskihintainen voitti. Ja enkä ole sitä mieltä, että kallein voitti. Joo, mutta hei, tämmönen aamupalojen testausvideo tällä kertaa. Jos vähän samantyyppinen kiinnostaa sisältönä, niin saa ehdottaa, että hei, tee jostakin muusta. Esim. Vaikka paras pizza, halpa kallis, tällainen, niin ehdottakaa kommenteissa. Mutta jos tykkäsit, niin jätät videolle peukun, olisi kiva. Tilaat kanavan, sekin olisi kiva. Osallistut siinä sitten samalla peliläppärin arvontaan, niitä on parikin kappaletta tuossa. Ja ensimmäinen lähti, kun 20 000 tilaajaa tulee täyteen, ja toinen, kun 35 000 tilaajaa tulee täyteen. Mutta semmoiset aamupalat tällä kertaa. Katsotaan, mitä ensi kerralla keksitään.